Voit lähteä edes sanaa susta vaan limu, ai herru sen verran kireän meininki täällä on. Se oli hienosti vedetty. Aloitetaan nyt sen verran historiikista, että tämä Kyrian on alun perin toiminut jossain ihan muualla ja vähän eri lailla. Pystytkö, onko sulla mitään niinku chanssia selittää sitä suhteellisen lyhyesti, että mistä tämä homma on lähtenyt ja mitä kaikkea on tapahtunut ennen kuin nyt ollaan tässä? Ei siinä ole mitään järkeä selittääkään. Me ollaan tehty vitosti erilaisilla bändeillä, erilaisilla kokoonpanoilla, mutta tämä on se bändi. Puhuta tästä. Niin te olette kierrelleet kuitenkin ympäriinsä. Jossain vaiheessa törmästi jopa Kingin bändissä soittaneeseen Pete Blackiin tuolla jossain kaukomailla. Kaikkea tämmöistä sählinkkiä, mutta en mä tiedä, mä en halus puhua historiasta mitään. Puhutaan tästä ja tästä. No ei, ennen kuin pääsitte Saksaan levyttämään, niin te olitte pitkään. Puhutaan jo edelleen historiasta, nyt on jo kaikki mukana, niin sen verran niin kollektiivinen spiritti. Niin te kuitenkin kiertelitte kauan Helsingissä ja te oli sen vaihe, että ette halunnut esimerkiksi levyyhtiön kanssa, te teette omakustanteena sinkuja. Olitte aloittanut levyäkin tekemään. Minkä takia siinä vaiheessa? Kaupallisuus Saks. Nyt olette kuitenkin saksalaisella levyyhtiöllä. Joo, mutta se nimi on Gun. Niin se on kyllä tietysti oikeasti aika meille, eri juttu. Ne antaa meille aseita. No minkälaista siellä oli teidän levy? Muistat sä jotain? Mä en hirveästi muista. Itse asiassa me oltiin tekemässä 5 viikkoa levyä ja sen jälkeen tultiin veke Saksasta ja kysyi, että mitä vittua, että tuleeko hyvä levyä. Et vittu, et en mä tiedä. Et. Kyllä me tehtiin, mutta jälkeenpäin on tullut pelkästään positiivista paljon. Me saatiin itse asiassa täydet pisteet saksalaisessa pornolehdessä. Pornolehdessä? Nimenomaan pornolehdessä. Siisti. Eikö siellä Saksassa alkaa olemaan vähän niin kuin tunkua tällä hetkellä suomalaisista bändeistä? Mahdutteko te siihen porukkaan hyvin tai haluatteko te edes olla siinä porukassa? Helposti. Me ollaan paras suomalainen bändi, mikä täältä tulee. Joo, en mä tiedä, onko siinä mitään mahtumista silleen. Se on kuitenkin niin paljon isompi meininki kuin täällä. Siellä on niin paljon enemmän bändejä ylipäätäänkin, ettei siinä ole mitään ongelmaa silleen mahtuu.